pyörii. No niin, tänään mä ajattelin tehdä tämmösen videoblogin pätkän, kun porukka on kysellyt, että minkälaisia lisäravinteita se Juho käyttää. Ja sattumoisin tuli Sporttimekan paketti, mistä mulle tulee lisäravinteet. Tuli postissa, niin tässä nyt ei ole varmasti ihan kaikki mitä mä käytän, mutta kurkataan vähän tänne pakettiin ja katsotaan mitä se sisältää. Tässä näette pientä osviittaa, mitä mitä mä käytän ja mitä mä oon todennut niin hyväksi ja toimiviksi ravinteiksi. Katsotaan mitä täällä on. Jaha, tää on vähän niinku olisi joulu näköjään taas, ennenaikainen semmoinen. Ensimmäisenä näköjään. Aha, täällä on vähän hupparia. Niin, kyllä kelpaa. Nämä on hyviä treenivaatteita ja vapaa-aikaa. Ja jos teillä on oikeasti niinku lisäravinnesponsori, niin käyttäkää niitä vaatteita ja tuokaa sitä yritystä esille, niin se hyöty on silloin myös molemminpuolinen. Sen verran, että minkä takia mä otan lisäravinteet Sporttimekalta, niin sen takia, että mä saan kaikki yhdestä paikkaa, mitä mä niin tarvin. Mä saan vitamiinit, mineraalit, anomihapot, proteiinit, hiilarit, kaikki yhdestä paikkaa. Siellä on monta eri kotimaista valmistajaa, mutta on sitten myös ulkomaalaisia valmistajia. Niin sä pystyt testaamaan ja miettimään vähän ja kokeilemaan mikä toimii, mikä ei, mikä on sulle sopivaa, mikä ei. Tosi hyvä ja laaja valikoima, sen takia laadukkaat tuotteet ennen kaikkea. Jahas, mutta lähdetään purkamaan tätä hommaa nyt. Lähdetään vaikka tosta liikenteeseen. Multipro. 30 paketin purkki. Tässä on tämmönen monivitamiini. Tätä mä käytän joka päivä. Mä otan yhden semmosen pussin aina aamulla. Siinä on C-vitamiinit, D-vitamiinit, magnesiumit, sinkit. On yksi kapseli 1200 oliiviöljyä, on yksi kapseli lesitiiniä. Tosi kattava vitamiini. Tätä mä käytän periaatteessa ympäri vuoden. Sitten B-vitamiinikompleksi. Tätä mä otan sitten vielä lisäksi aamulla kanssa. Sitten täällä on C-vitamiini. Tää on 1100 milligrammasta. Tää on aika riittosa purkki. C-vitamiinia ihminen tarvitsee varsinkin urheilijaikassa paljon. Sitten täällä on kelemussa magnesiumsitraatti. Tätä mä otan aina iltasi. Magnesiumsitraatti on hyvä muoto, se imeytyy nopeampaa. Se purkaa vähän kropasta lihasjännityksiä ja se on tosi hyvä ottaa iltasella. Sitten oli täällä yksi anomihappokin, glutamiini. Tosi tärkeä anomihappo. Sitä mä käytän sitä palautusjuomassa ja sitä on sitten sitä on noissa treenijuomissa ja muissa tietysti valmiina jo mitä mä käytän, mutta se on hyvä. Sitten tietysti täällä mulla ei olekaan näköjään tässä tilauksessa, mutta tulee käytettyä niin kuin PCA, anomihappoa, EAAta periaatteessa. Niitä tulee käytettyä aika paljonkin. Kreatiinimonohydraatti. Tätä tulee sekoitettua kanssa palautusjuomaa. On hyvä valmiste. Tässä isolaattiproteiini. Tätä mä käytän aina pelkästään palautusjuomassa. Tää on hyvä, tää on täysin laktoosin tuote. Tässä on hyvä anomihappoprofiili. On paljon glutamiinia.
on leusiinia. Periaatteessa kaikkea mitä tarvitaan. Sitten tässä on vielä ruoansulatusentsyymit. Se on hyvä juttu. Ja sitten tää on vielä makeutettu stevialla. Tosi hyvä isolaatti. Se on hyvä palautusjuoma. Sitten Intradzone. Mä oon tätä nyt yhden purkin testannut. Tää on nyt toinen. Ja pakko kyllä kehua tätä Maken sarjaa. Tää on hyvä treenijuoma. Että tätä kyllä suosittelen ainakin testaamaan. Kyllä siitä hyödyn saa irti. Joskus jos en käytä niin sitten mä melkein sekoittelen ne itse siihen treenin aikaiseksi juomaksi. Tai sitten käytän Fitfarmin juomaa. Sitten tällainen proteiini. Mihinkäs mä tätä käytän? Tää on välipalaproteiini. Mä otan tätä yleensä yhden annoksen päivässä työpäivän aikana. Koska töissä joskus on kiire. Se on helppoa vaan sekoittaa tietty proteiiniannosmäärä shakeriin ja hörpätä se vaikka siinä pelin välissä. Tää on todella hyvä proteiini. Tää on hyvä laatuinen Kaspari-Nutrioni. Tää on 4 eri proteiinilähteen sekoitus. Tässä on isolaattia, imeytyy nopeampaa. Sitten tässä on ihan konsentraattia. Mutta sitten tässä on taas kaseiinia seassa, joka imeytyy hitaampaa. Se vaikutus kestää pisemmälle ja se vaikuttaa tasaisesti ja pitää ehkä hiukan nälkääkin paremmin. Tää on todella hyvä protsku kanssa. Me yleensä välipalaproteiinina aina käytetään tämmöistä sekoitusproteiinia, missä on vähän en mitään pelkkää konsentraattia, vaan semmoista mikä on sekoitettu muistakin lähteistä. Ja tää on semmonen, että kaikki maut tässä on kyllä tosi hyviä, mitä itse olen maistanut. Että maun ja laadun puolesta niin todella hyvä tuote. Todella hyvä tuote, kannattaa kokeilla joskus. Mitäs täällä sitten vielä on? Jaha, avaimen perä. Nauhalenkki. No niin. Sitten mitä täällä on sitten? Täällä on näytepusseja. Nämä on hyviä sen takia, koska näistä on aina yksi annos. Jos sä haluat testata jotain tuotetta, niin tässä on sulle yksi annos, sä pystyt vähän testailemaan, maistamaan sitä. Ja ei tarvitse ostaa koko purkkia, jos on välttämättä maku on semmoinen, mistä et tykkää tai jotain muuta vastaavaa. Super 7. Siinä on semmoinen, mitä mä käytän kanssa välipalaprotskuna, jos en käytä tätä jompaa kumpaa yleensä näistä. Vajokorksia. Tää on latari. Mä yleensä en latausjuomana käytä mitään semmosia, mikä stimuloi keskushermostoa ja bla bla bla. Mulle piisaa periaatteessa ihan päiväunet sun muut, että mä on virkeä siihen treeniin. Periaatteessa kofeiini on ainut mitä mä käytän niinku piristävänä. Tässä on samaa Maken sarjaa. Tätä on paljon kehuttu, mä en oo itse vielä tätä lataria maistanut. Mutta kyllähän tää täytyy testata tääkin vaikka jossain välissä, että kuinka hyvin se potkii. Itse mä käytän latarina ihan mun valmentaja Mentula Jari suunnittelemalla Fitfarmin Pre-lataria. Se on hyvä ja todella toimiva tuote. Sitä tulee periaatteessa käytettyä. Tässä on tämmönen sekoituspotku kanssa. Ihan hyvän makuinen. Nämä on aika hyviä kaikki. Tää on sitten kanssa ennen treeniä nautittava latausjuoma. Niitä kannattaa, jos vaan mahkuu on, niin pyydellä aina näitä tämmösiä pikkupusseja ja testailla vähän miltä ne maistuu. Se olikin sitten siinä. Laatikko on tyhjä. Et tossa nyt on ne, mitä mulle tuli tällä kertaa, periaatteessa kerran kuussa aina tulee lisäravinteita. Niitä mitä sitten niinku
varastosta uupuu, että näiden lisäksi tulee tosiaan käytettyä sitten vielä joitain mineraaleja, mitä tässä ei ole. Sitten tosiaan ne anomihappoja, PCA:ta, EA:ta, sitten jotain maltoa ja pitarkoa, treenijuomaa. Siinäpä ne periaatteessa on, mutta jos ajatellaan, että mennään vähän pienemmällä budjetilla ja mun pitäisi niin kun valita yksi tuote, mitä mä käytän, niin kyllähän se olisi ehdottomasti palautusjuoma, isolaatti. On periaatteessa tärkein lisäravinne mun mielestä. Samoin jos toiseksi tärkein, niin kyllähän se tää treenijuoma on. Treenijuoma on, missä on sitten ne anomihapot, mitä se keho tarvitsee siinä treenin aikana. Niin se palautusjuoma ja anomihapot niin on periaatteessa ne tärkeimmät, että jos on tiukka budjetti, niin kannattaa niihin ainakin satsata. Ja syödä vaikka mieluummin sitten paljon puhdasta ruokaa ja ei välttämättä saa sanoa välipalaprotskuihin, mutta kyllä mä niitäkin suosittelen, kai ne hyviä. Mutta tässä oli tämmönen pieni kattaus siitä mitä mä käytän ja mitkä on mun mielestä hyviä tuotteita, että mä lupasin tämän tehdä, kun oli muutama kyseli tossa ja nyt näitte sitten mitä siellä paketissa on ja mitä tulee käytettyä. Katsotaan sitten seuraava kertaa, että mitä muuta keksitään. Otetaanko vähän ruokakokkailua vai mitä keksitään, mutta palataan seuraavaan kertaan.